NP241 DLT. DLT tulee siitä, kun se on Dotkejen laetyyli. Tuo ei kyllä ole mikään laetyyli Totke, mutta se on laitettu kuten noissa 94 alkupää 95 vuosimallin Totkeessa. Jakolaatikko valinnaksi. Vakioksi. Vaihtoehtonahan se on ollut tuo DHT, saadaan sinne. Toisen minä tuossa jo purin Atomeksessa jootessa ja vähän kuvasin niistä alakua siitä, mutta sitten loppu mobiilitelefonista virta, niin se jää vähän huonosti kesken. Niin otetaan tämän kanssa uusinta. Suohan tämä Aaki. Peräkotelo, jatkokotelo tästä 4 pultilla tosiaan Aaki 15 kanta. Muistaakseni kyllä pitäisi olla nämä pultit tässä taajempana sitten näillä 15 kannalla olevat sitten tuossa noin 10 millin kierteellä. Mutta kuin niin 13 on tämä. Näitä pitäisi olla tiellä ja noiden 15 kanta sitten tuossa. Muistelisi. Niin ne on ainakin tuossa. Ja niin ne on ollut parissa muussakin, mitä on purkanut. Teepä sillä väliin, kunhan on vaan kiinni, niin se välttää. Oho. Perra. Tuosta tuo Aaki. Haarukka. Nappaisanturi poikkeen. Samalla rattaalla näkyy nämä molemmat ulos. Värikoodattujahan nuo. Ehkä ole. Laittaa ääväli, eikä tuolla. Jomman kumman paakkoilun tuonne kuitenkin niisten takas. No ekkeesti. Kuulen kaikkea muuta paitsi itse kohdetta, mitä pitää kuvata. Tämä lähtee tuosta poikkeen. Nyt ei ole ihan sama pisteekö tuonne leijää vai tänne leijää. Minä pistän nämä ommaansa. Sitten tuossa on sokka, mikä täytyy erotella, jos mun käydä hakemassa ne paremmat pihit. Tämä erottamiseen. Ai saatana. Mihin sormet tuonne välille. Minä haen sokkapihit paremmat tuu. Paremmat pihit. Näkin aiemmin ollut. Näin irrottamiseen paljon mukavammat nämä tasakärkiset levittävät pihit. Ja yleensä tämän kyllä teen kaksin käsi eikä pidä toisella kädellä puhelinta. Sen verran tiukka kuitenkin. Poorin vielä tämä. Tulee nyt. Kohta lenttää sitten jonnekin Narniin tämä. Eipä lentänyt. Joo. Tämä koppa poikkea. Ainakin edellinen asentaja on pistänyt silikoonilla tämän kiinni. Jos vertaa taas näihin, minkä minä on käyttänyt aikkoa sitten. Niin ei ole kyllä liiaksi silikoonia tuo. Jotkut tykkää laittaa käyttö ihan reilusti. Pysyy vähän olevinnaan tiiviinä, mutta se on vähän se, että jos ulkopuolella on tämmönen turset tätä silikoonia, niin se on varmasti myöskin tuolla siihen sisälle ja se löytyy öljyimusuodattimesta sitten tuolla. Kopi. Jaha. Ihan ok laakeri.
Kesät vielä parempi, kun tuossa on, en tiedä, muutama vuoden vanha laakeri ehkä. Otetaan tuosta sokka. Ainakin kova yritys sua. Noin. Ratas poikkea sokan kanssa. Tuohon lossiin. Noin. Joo. Sitten pitää aakkoo tämä kopaan pultit ympäri ämpäriin. Ja. Hitto vie kusarin tuon pitkän 15 sen. Joutuu lyhyemmällä tässä nyt noita takapindallisia pulttia aakamman pari kappaletta. Eiköhän tuo näin niin onnista, kunhan vaan muistus ossos ehkä kuvatakin samaa suhta, mitä tässä työstä. Joku viisampi immeslapsi ehkä tekisi vähän hittaammin kuin minä ja keskittyisi kuvaamiseen, mutta minä nyt en kuvaamiseen liikaa osaa keskittyä. Joo. Viimeisettiin poikki jo irti aakia. Sitkeästi liimattu kiinni kyllä tänne lahot. Noin se halakas. Nyt se halakas. Milfuki vähän sivumalleen. Eli pumpusas tulemaan. Samaa matkaa ehkä en tiedä. Tulee nyt. No ei sitten. No. Öljypumppu lähti ihan mukavalle. Ei kovin ihmeellinen ole kyllä näissä tuo öljypumppu. Ja siihen. Tunto öljyrättiä tällekin puon. Laitetaan no ketju sitten siihen ja tämä koppa kanssa. Ei tuossa ehkä näe olevan niin paljon silikoinia, mitä minä vähän veikkasin. No ei oo. Sinä vähäis. Ketjukin kyllä näyttää ihan vähän se tiukemmalta. Tämä rikka on teillä akselin pies. Painottaa jostain harkkata tuonne eteenpäin, että ottaa neliven pois päältä. Tätä josta jos ei laita tänne paikalle, niin se tämä jos syöpi kivaa uraa aika äkkiä tähän alumiinikoteelle. Tärinästä. Teetään mielellään oikeat pihit. Tuosta sokka pois. Sokka irti. Nämä paketti tullut sieltä sitten vaan vetämään. Mukanahan siinä tullut tuo 4V kytkintähaarukka, siirtoholokki ja kaikki muutkin näköjään tässä paketissa. Tuossa tuli kaikki erillä. Eipä tuolla ole väliin, kunhan purkkaattu. Tässä sentään näyttää nämä haarukatten muovit olevan vielä hyvin niin ehjänä. Ja on ne tuollakin ehjänä, kun on joskus 5 vuotta sitten remontoitu ja vaihdeltu uudet sinne. Eipä se ole kovin korkeata puuttua tuota pakettia. Miten vertailla noita ketjuja sitten kumpi on parempi. Kyllä vähän vekkata tuo on parempi, kun tuolla on vähän vähemmän ajettu kuin tuolla. Vielä sitten on ollut oikeat öljytti sisässä. Laitettiin 4 vettoa pielettä johon niin suuntaan nyt näitä Wippenstakeneita tuikkasin tuossa, niin saa tippumaan tämä hittaa ja nopea alueen kytkintäholokin tietä välistä poikke. Tässä on sitten tämä kytkintäholokki ihan täysin mukava olla ehjä, kun taas tässä oli
Muistaakseni niin tuossa nyt näkyy on kulmata, kun tämä on päässyt liikkumaan. Ei tämä, vaan sisään tuolla akseli liikku. Tuo planeetta pyörästä hässäkkä liikkuu ees tuossa. Eli tämä liikkuu tuolla kopassa reilu 5 milliä ees taas. Niin se tuo hammastus sitten ei päässyt aina olemaan kohdalla tämä Holokin kanssa. Se kun ehkä tuonne eteenpäin, niin se meni tuosta aina ohi, niin se ei sitten pitänyt vetoja päällä, kun potki vappuun. Vai oliko se taaksepäin, että menee tänne väliin sitten. Jompsin kumpsin. Meni. Muisti on hyvä, mutta lyhyt ja palaa pätkitte. Ei näköinen tuossa tuo akseli etelläkin ihan. Ja hieltä tuonne alle laakerin. Sinne mennään uudet paakkoille. Sitten. Katolleen tämä helahoito. Milvuki on tila välissä kanssa. Piestellään tuo piety kans irti. Siinä sen alla on sitten sokkaa taas jälleen kerran. Tippuu tuo sisään tuolla akseli tuota välistä pois. Ja vähän naputin napuna. Pinnat pitää tästä kansella piestellä poikki tästä kopasta, jos minä meinaan tämän laittaa paikkoon. Tää nyt vähän vertailla. Pystyykö tätä koppaa laittamaan tuohon manuaalin kanssa? Tuleehan nyt pois sitä. Pyörittö siinä niin mukavasti, mutta et halua irtaantua. Nuui. Semmonen. Siinä on taas sokka sisään tulo akselin laakerille ja sisään tulo akselille itsessään. Tätä laakerin ulkokehäsokkaa ei tarvi ottaa poikki, kun laakeri noussut tänne eteenpäin. Mä laakerin pitoo politiikan tonne sisällepäin pitää tosiaan tämä sokka ja sitten ulospäin tulemisen pitää tuo kansi. Perhana. Mä vaattiin taas 20. Oli paha sitten tiukka erittoa. Lähti kuitenkin. Sitten lähtee sisään tulo akseli pois. Kehälläinen näissä on ero. Muuta kuin tuo poorikoko on nyt ainakin ensimmäisenä näissä manuaalissa ihan reilusti isompi verrattuna automaattiversioon. Äkkiseltä näyttää samaa määrä olevan noita planeettoja itessä. Samaan paksusettiin on nämä molemmat. Riituksia on vaikka minkälaisia tiellä molemmissa. Nämä kuulostaa kuivat. Tämä on vaan cool. Yhtähän tässä eessä tälleensä nitkutellaan nämä, mutta vittu suunnassa saa olla välyistä. Tässä purukkot tuo. Mä kehään rataasin tätä poikki, niin se pitää kunnolla kokkeiltua. Samalla tavallahan tuo kiinni. Joo, no se nyt ihmeellisimpiä eroja näitä oloa.
Se ainoastaan tässä manuaalissa, mikä on paikalla, niin on nuo hampaareenat tuossa luonnollisesti kuluneet ihan reilusti verrattuna tähän, kun mä ei ole luistanut. No ulostulon akselikin piti vertailla, että onko tässä kuinka iso ero. No, tuo automaatin ja tomaatin välillä. Automaatin ja tomaatin. Tomaatin, eli automaatin ja manuaali akselin välillä. On se kyllä päivänselvä. Tämä poorihan tässä nyt on kyllä erilainen. Tuossa puuttuu uraa, kun taas tuossa on uraa. Se pitää tuo laittaa paikoilleen. Mennään näillä nanahoilla. Piasin sitten mua paikoilleen. Haarukat minä pystyn tästä automaatin jakiksestä hyödyntämään. Kuoretan tässä näyttää silleen se ihan oikeanlaiset. No tässäkin on tämä leveä laakeri. En tiedä, miksi ihmeessä tuohon on silloin joskus kauan aikaa sitten laitettu se edellisen remotin suorittaja on laittanut se kappeen laakeri, joka on tosiaan 16 milliä leveä, kun tämä nyt on joku 24 leveä, niin se sitten antaa tuo akseli liikkua tuolla e-suuntaan asuu vaikka mihinkä suuntaan ja se sitten että erinäisiä ääniä ja toimenpiteitä sun muut. Ja tuossa joko laatikassa no ympäri, niin se kun on liikkunut nohella hoitteella e-suuntaan asunut, niin se on hankalu näihin nastoihin jonniin asti. Ja nyt mä vaikutan mihinkään suuntaan. Ihan muuta kyllä tämä ehjä kuori on. Helvetin paskana tässä päissä. Mutta muuten tämä kyllä näyttää ihan tysti samalta. Tämä automaattiversion kanssa. Tää minun tässä vertailla enemmän näitä osia tästä, mikä on mikäkin erilaista ja näissä poispäin lätkiä kassaan. Ja. Pistää tuonne vahalaatikon jatkeeksi. Sittenpä olisi vuoroa kassamisella. Nuo osat minä tuosta lajikoin näistä kahdesta ja tää pitäisi tänne paikkoille laitella. Sisään tulo akseli ja planeettapyörästöpaketin minä tuossa kerkesin eilen viskailemaan tänne paikkoille. Nyt pitäisi nuo loput tuohon tälle. Mitä tuohon kuuluu menemään. Ulostuloakseli ja rataasta ketjua ja siirtohaarukat. Öljypumpua. Ei mitään mahdottomuuksia. Omassa kuitenkin. Koteilot tuosta automaattiversiosta. Viskoon ne paikkoille. Tuo, mitkä tässä manuaalissa nyt oli, niin ne nyt ihan kehtoa uudelleen käyttöön nämä. Tää vaan paista kunnolla nämä varsinkin tuolla nyt on tuossa tapeissa tuo kuluman jälki, mutta tää mitähän tuo valuu systeemiä onkaan. Muuten tämä on kyllä ihan täysin toivo ehjä kunnon pesuja takaisin kassaan noilla automaatin osilla sitten joskus. Uusi ketju pitää hommata. Ja laakeria ja muuta perussettiä tuon. Niin ja tämä siirtoholokki, vaihtoholokki. Tässä on ihan hyvää kulumaa tässä. Mikä tuossa nyt oli paikkoilla autossa. Hyvin näkyy tuo kuluma tuolla hamppaa alareunalla. Verrattuna tähän. No ihan täysin hyvä käyttökenttä, kelpoinen vaihtoholokki, siirtäjien holokki. Mä tosiaan vaihtelua nopea ja hittaa alueen välillä. Ja
Ulostuloakseli olikin ihan täysin sama. Poorikki oli ihan täysin sama tuonne takakarppaan. Joten oli siinä uskossa, että se olisi erilainen. Samapa tuo näkyy olevan. Joo. Semmonen pitäis ruveta kassaan lyö. Mähän välitys tässä toimii silleen, että tuo sisempi hammastus. Elikkä tämä tiellä suora veto. Sitten tämä ulompi planeetaston välittämä ratasus on niin se hidas puoli. Ja siinä kun se tämä sisääntuloakseli silloin on päässyt liikkumaan aisun tuasun, niin se on painunut tuonne eteenpäin, jolloin päässyt luistamaan nämä rattaat tässä. Ja ne nuo jäljet. Elikkä tämä holokki on jäänyt tänne tyhjään tilaan tavallaan. Ja sen takia tämä sitten toimi ihan moitteita, kun pisti hittaalle vedolle, niin se ei silloin pääse liikkumaan, kun tämä rattaan välityksellä toimii klub. Ei kun, kyllähän se sekki on silti eteenpäin pakeen. No, oli miten oli. Ei oo ennen semmoista onkkeli. Tuohon vielä tevaa vaahella tähän ulostuloakseliin. Jos mulla on, eipäs olekaan. Tähän, no mennään se entisellekin, eikä tuo hirveä homma vaihtojen jälkeen. Laakeri vaahoon tuonne tuon laakeri etukartaanille ja neulalaakerin tuonne koppaan. Ulostuloakseli tukilaakeri kanssa. Sittenpä pitäis koettaa ruveta lyömään kassa. Tiedä, vois kokeilla kuvata tämä samaa. Jos ei onnistu kuvaaminen, niin leikkaa välistä pois. Sain niin tuo kamera tähän nyt jotenkin järjesteltyä paikkoilla, mutta sittenpä siihen mennään ensimmäisenä hittaan nopea väline vaahtoholokki paikkoilleen. Pistää vappaalle tämän jakolaatikon taakista kääntää ja sitten on helpompi laittaa. Onko mä on se oikea vaihtoholokki, siirtoholokki. Tuonne paikkoille ja samalla saat menemään tämä siirtoholokki natsan tuonne levyssä olevaan L-muotossa reikään menemään kolloon. Kohille, noin. Sitten pistetään takavedolla jakolaatikko takaisin. Pitää tämä sillä simmoilleen paikkoilla. Ei pääse tippumaan poikkeen. Ja sittenpä olisi tämä akselipaketti. Missä on tämä liivekytkentähaarukka. Pitkällä akselilla tullut tuosta aluevälityksen kepin läpi ja etukoteella tappiin paikkoilla. Mä oon vähän tympiä homma, kun sitä ei pysty kerralla tuonne loppuun asti laittamaan, kun pitää samalla saada sitten tämä neliveon ketju ja rataus menemään tuolla kohdalleen. Löytysköhän tuohon puorit nyt mitenkä hyvin. Äijästu. Liikka. Noin ja tuo tunnusti menevän pohjaan kanssa. Niin se meni. Monttista. Ja kun olisi joskus aiemminkin ehkä näitä tälle pyöritä. Pari kertaa käyttänyt aikaa. Parikymmentä. Ei ihan niin paljon. Sittenpä on tuo rattaan sokka. Vuorossa laittaa. Pysyy ratas paikkoillaan. Ei lähde haahuilemaan. Ei sun tässä akselilla. Ei hankala sen tuota koppaa paskaksi. Noin.
Tähän sitä sitten piti laittaa seuraavassa paikkoilleen. No, kansi kiinni. Omat omaiset ovat nähneet. Muuta vaihtoehtoa oikein on ennen tähän. Joo, se arikka. Siihen ottamaan vuoroonsa. Sen kohdan näytämään mitenkään kauvoilleen pystyyn tökäyttyy ja helpottaa kassaamista. Ja niin, ja magneetti pitää muistaa tänne kanssa laittaa keräämään mahdollisen raatotöhden ja muu. Elähoidon poikkeen tuolta. Kansia, öljy ja muu putkia. Öljypumppuhan se vielä pitää tästä ottaa kanssa. Ja tursutella levitellä silikoonit koteelloon. Sitähän pitää tosiaan laittaa semmonen sentin tursutettu ohi, että se tursuu tuonne sisäpuolelle ja ulkopuolelle. Eli kutammoisen meidän. Vähän nyt tässä pitää miettiä, että on nyt ihan kaikki menossa sinne paikkaan. Että on nyt ihan liikko ajamassa osiokkaan tuohon jälkeen. Niin kyllä sinne männö. Kaikki harokan kumuovit näkyy oleva paikkoillaan, kun ei ole yhtään ylimääräisiä enää laatikossakaan eikä tuolla lattiallakaan. Eipä siihen ole muuta kuin tänne silikoonit ja koppaa paikkoille, himuputkea paikkoille ja öljypumppua paikkoille samaa tahtia menee. Sieltä jätetään sitten uusiksi, jos ei mennään vähän liikkaa ja siihen ei tullut ollenkaan. Nui, tuo korkki laittaa paikoille, niin ei mene tukkoon tämä silikoonituubi. Joten teki mieli muistella, että se on melko tympi ja poketti nämä laitella tuonne menemään sammoihin aikoihin. Muistin vaan heittää ja pöttää. Ehkä se oli järkevää pistää tuo silikone tuonne toisen puolelle koppaan. Öljypumppuun kiinni. Öljypumppu tullut tänne kopan tälle puolelle. Niin, se on rattaa poorit tuohon kohdalle. Noin. Jos tuota se rikka, että mennään tähän oikeaan rekkään väliin. Tuukarit tänne akselin kohdalle ja noin. Sepä ois osimoilleen siinä. Sitten valitaan pulttia, mitä laitetaan kiinni. Tää on vähän höplää nämä. Kiinni alas. Sitten otetaan momenttiavua. Tähän ruuottaa 42. On nekin. Sitä momenttiavua muistutti, että niin löysät, että se ei jää momenttiin. Joo. Tavoja
Kokeillaan, että tämä pelaa. No, nyt on jakolaatikko vapaalla. Tämähän on välitteinen on teillä, mutta siis se on tulo akseli pyörii vapaasti. Sitten yksi napsu taaksepäin. Nelivetoa. Ja vielä yksi napsu taaksepäin. On takaveto. Hauvasappan pitää tämä paketin kohdalla. No. Ja tuokin niistä on ihan perille asti. Kuten niin. Takavetoa peillä nyt. Ei pysty tukemaan tätä akselia, kun ei ole vielä laakeria muuta mulle tuonne paikkoille. Mutta takavetoa peillä siinä on nyt. Öljypumppu on siinä ihan pohjassa asti. Ja sitten tuo tukikoppa paikkoilleen. Eipäs vielä, kun mennäs hätikköön. Sinne laitetaan säkäri ja lukkorengas. Noin. Rataas. Tällä ei ole väliä miten mä tämä laittaa. Aina samalla tavalla. Hammastukset siinä. Sitten laitetaan toinen. Lukkorengas. Mä oon sysynyt tätä välistä, niin se on mennyt nopeusmittari. Sitten olisi pitänyt taas purukkoa joko alaatikko tai auki. Ei mahdottomasti, mutta mä saan verran kuitenkin. On se pohjassa asti. Sitten voidaan laittaa tämän jakkikoteilu ja siihen silikoonia ja tietenkin taas kunnon turseel. Saisinkohan minä mitenkään hienosti sattumaan kuvaa. Oho, mä en oo ohi mennyt. No. Sormella sidottelu siihen. Viisas ihmislapsi kastelisi sormen ennen kuin rämpii silikoonia, mutta nää ja viisas ei kuluta yhteen. Pistetään nää menemään. Noin. Kohdalle oikeampää vierimpää menemään. Juuri akselitolaakin kohdalle. Tässä vähän tukevan tukoita ehkä hommat jossain vaiheessa. Sitten siihen kääpänä lukkorengas. Tämä tuo akselin tuonne kohdalle. Noin. Ultit siihen ja Kiistosta ne hyysiä jatkaa.
leikitään 2. Vielä alueessa. Sitten voidaan pistää nappasantero. Noin. Haarukka siihen painamaan sekin. 13, niin siihen voi ottaa ihan varusjääkkä. Vähän lisää. Joo, se siinäkin. Sitten tämä ulenteko täällä. En muista, oliko ne läpuutteilla tai millä reillä merkityksiä, mitenkään olivat. Tyhjennysreikä nyt voi olla vaikka mitenkään. Minä pistän tämän tähän näin menee. Se ei mulle passaa. Silikoneettori ja tuosta taas paksu turse. Levitys. Passoaminen kohdalle. Nännikkäästi ja sitten nämä punktit tiedä missä on 13 niin kanta ja ne laitetaan tähän. Sitten oho. No, sitten pitäisi laittaa tuonne etupuolelle ennen tuo kellotusrengas kiinni. Sen jälkeen jo se jakolaatikko tuonne paikoilleen. Noin. Sieltä tuopasta ja missä kellotusrengasta. Renkkaan puutit ja ihmeellisempihän tämä kellotusrengas ei oo. Siinä on pari asetta käännetty tuota puuttikehää, niin ne ei männoo linjansa nämä tantoa. Mitenköhän nyt minä voisin selittää perään. Pari asetta käännetty tuo puuttikehää, että kääntyy tämä jakolaatikko eri asentoon tuolla aaton alla. Luovempaa kulumaan menee tuo etukarppaan. Sen takia ainoastaan näitä kellotusrenkaita noihin lahteilla kääntyy tuo etukarppaan, niin lähtee kulumaan luovemmaksi. Ei särkystä olisi niin kovalla kulutuksella se aika herkkä laajakulma nivel. 6-kolma puuttia, näissä on kantaa hiottiin joskus. No
olleet varmaan 4 pitkiä. Mulla on näihin kaikkiin rikkiä näistä. Tuolla näkyy olevan vielä paikalla. Erotuksen jäljellä. Oho. Ja lattialle. Jopa on sinnekin 40 nytten. Sitten se 42. Ei sitä kyllä enää mihinkään suuntaan liikaa. Ai. Puutit itse kun ovat kovia puuttia. On isompi momentti mitä tuo alumiini sallii vetämään. Joo, ne on siinä. Ja nyt tämä jakolaatikko tuonne niin kuin pitääkin. Ja tuosta sisääntuloakselista aika hankala yrittää pyörittää. Kuitenkin se on vähän pyöritetty, kun on takapotku pieleen. Että naksu eteenpäin, niin se on ihan vapaa ja kun naksu eteenpäin, niin saadaan ne liivet oppi. Nyt on ne liivet oppi vielä. Sitten naksu eteenpäin niin on vapaa. Sisään tulee pyörii mukavasti kevyesti. Ja vielä yksi naksu eteenpäin. Ja taas ne liivataan. Ja pyörii ihan mukavasti. Liivet on vielä. Pyörii eikä korise. Joo, sittenpä jos se vielä kuuluu ikäilystä ja koreinoita tuossa kun ojalla on nelivetopiellut, niin sen jälkeen ei ole enää mitään muuta vaihtoehtoa kuin etuperäistä iässään kuuluu kysseiset ienet. Sittenpä pitäisi nostella taas aato ylös ja viskailla jakolaatikko paikkoilleen.